Jahas, sittenpäs päästään jännittämään Legacy of Dead-pelin bonusta. Tuleeko täältä yhtään mitään? Kuviona on kumminkin tommonen mukava amppelipää. Vai mikä tämä on? Premium symboli anyway. Siitäpäs tärs käytetään tulille free spinit. Ja nyt siihen kiitos 5 kappaletta noita amppelimiehiä. No, 2 edes. Missä on loput? Hyi, mikä alku. Mitähän ne 5 tommosta muuten maksas? Onkohan se jotain... Onko se peräti 1000? Ei se 1000. Retriggeri. Come on. Yes. Ja saadaan uusi symboli auki. Tuolla ylhäällä näkyy noi symbolit. Mikäs aukenee nytten? K. Toi K itse asiassa ihan hyvä. Aika monesti tulee silleen 5 kappaletta K:ta, koska K ei ole premium-symboli. Ai että kun noi kaikki sais auki tuolta ylhäältä, mitä on noi kaikki kuviot, niin sit vois sanoa, että fyffee tulee. Ja ilmaiskierroksia totta kai niin kun luonnollisesti sitten lisää tulee koko ajan. Anna nyt kerran edes 5. Mieluiten nyt amppeliäjiä, mut kyllä 5 kootakin otetaan vastaan. Come on. No retriggerikin kyllä käy. Yes! Nyt sitten semmonen aivan ultimaattinen monsteripommi. 5000 X. Paljon en pyydä. Euron panoksella 5 tonnia. Ei oo paljon pyydetty. Nyt. Come on. Olisiko tämä se bonus? Juurikin se. No, on sieltä jo kohta 100 tullut. Retriggereitä täyttä ruutua. Amppeliukkoa, kiitos. Herkkua. Ai niin, se 4 kootakin tuli. No niin. Annapa retriggereitä. Et jätä tähän nyt vielä. Täyttä ruutua nyt jotakin. Ja retriggereitä ja kaikkea mahdollista mahan täydeltä. No on tämä nyt jo semmonen ihan ok. Eihän tämä mikään monsteri ole, mutta... Missä oli se 1 koo sieltä viimeisiltä riiviltä? No, taittaa se 200 € rikki mennä. Ehkä. Onpa vielä retriggeri. No niin, tällä pyörityksellä. Pum! Yli 200 X. I'll take it. Retriggeri vikalla. Ihan ok. Ei mikään ultimaattinen monsteripommi, mutta otetaan vastaan.
painanko voitonmaksua vai pistetäänkö uhkapeli, tuplata kuitti. Eiköhän me voitonmaksua paineta kuitenkin. Ei ruveta hurjimaan. Mitäs täällä tapahtuu? Ei. Ei tapahdu mitään. Hyi. Siinä olisi ollut valmiina niin hyvästi noita vaihtoja, että... Ai. Mitäs nää tommosia plöröjä, toveri, ystävä, siellä oikein luirauttele. Mistä kunnolla niitä vaihtoja tulemaan? Jaha. Ja nyt semmoinen kunnon malli. Ei toi, ei kunnon malli. Tuleehan siitä nyt voittuja joitain, mutta sitten tarvitaan tuonne oikeaan reunaan, kiitos. No toi on ihan hyvä. Toi on ihan, joo, mutta ei tule lisää wildia yhtä. Toi oli ihan ok, mutta sitten wildi viilta. Kiitos. Thank you. Ei kaivu tästä kyllä karkkaa. Ei valitettavasti. Nyt olin väärässä. Kerrankin Gale oli väärässä, ei sillä ole mitään. Eiku hetkinen, tuolla alhaalla olisiko sillä ollut pinkiä? Ei sillä olisi ollut. Mä olisiko sillä ollut? Mitä mä oikein nyt tässä horisen? No, karka saatiin. Vaikkakin tämmöinen. Lämmittelykarka. Kerrankin olin väärässä. Olin nyt tämän pelin suhteen. Saatiin karka. Anteeksi. Parhaatkin erehtyvät joskus. No. Juu. Anna mennä vaan. Tuhoaminen sieltä vielä. Hyvä. Mut... Ei. Olenpa saanut pinkit tuolleen monta kertaa, että eka on tullut muutos ja sitten tuhoaminen. Ai että se on mahtavaa katsottavaa, kun tiedättekö. Pinkkejä on niin jumaleissa niistä tuossa. Mitkä niinku connectaa ja sit se alkaa tuhoamaan. Ja pärähtää sieltä tulla se rapiat 750 €. Nam. Ja se on vielä parempi, kun sillä tulee tuplapingit. Rapiat 1 500 €. Euron panoksella. Nami. Puilta. Anna mennä vaan. Semmonen. Oi, kun oli. Siitä oli apua kyllä todella paljon. Ja tähän hyyty, kattokaa. NYT nyt. Näin. Olinhan minä oikeassakin. Ainakin nyt tänään kerran. Ja tää on aivan surkea. Kattokaa. Lyrps. Mistä se Gale ties? Mistä pukki tiesi? No, laitetaan spinnejä lisää. Katsotaan tämä spektaakkeli eka. Wild Wildo, come on! Bujaa! Katsokaa tätä spektaakkelia. Tuota pinkkien määrää. Niin, siellä on paljon tullut kysymyksiä, että paljonko Gale olet niin kuin hävinnyt näihin pimpeli-pompeli-pömpeli-pämpeli-peleihin, niin en mä ole koskaan laskenut siis silleen, että minkä verran on mennyt, mutta villi ja melko varmakin veikkaus on, että enemmän tänne on mennyt kuin mitä täältä on tullut. Elikkä muistakaa se sitten, että häviäminen on oleellinen osa näitä pimpelipompeleita. Ei näistä aina voita.
Ei todellakaan. Mutta katsokaapa tätä Wild Wildoa, mikä nyt tulee. Pum! Hyi, montako se? 13 oranssi. Kaksi lisää, niin siellä olisi ollut hetkinen oranssi. Paljonko ne maksaa? 15 oranssia. Onko se 100? Paljonko ne oranssit muuten maksaa? Nyt tulikin tenkkapoo. Siniset taitaa olla 150x. Onko ne oranssit 300? Niin se taitaa olla. Niin, niin muistakaa tosissaan, että häviäminen kuuluu näiden pyörittelyyn sitten olennaisena osana. Eli joka kerran ei voita todellakaan. Nyt hyvä. Ei kolme, ei vaan riitä. Siellä olisi lisää vaihdeja. Katsokaa, ai mitenkä upea. Tämä pitäisi olla ihan maaginen. Just. Oli todella maaginen. No. Näyttää taas hyvälle, mutta ei. Ei minnekään. Ei sitten, ei minnekään. Ja tästä, hyvä. No itse asiassa, onko toinen kerta, kun kale on väärässä? Onko? Hyvi, kun pinkkejä olisi paljon. Ole hyvä. Ei tämmöstä, minkä takia? Kaivan nyt se hyvä, mutta eihän siellä. Joo, kiusaan nyt vähän vielä lisää. Ai noita pinkkejä tuossa ympärillä, kun olisi vähän enemmän ja ne konnektaisi. Kiusaa nyt vähän enemmän lisää vielä. Otetaanhan me nyt tietenkin nämä pelirahakarkatkin vastaan, mutta mieluummin tuossa olisi 800 euroa kuin 80 euroa tietenkin. Ai. Rise of Olympus. Katsotaanpa, saadaanko bonuspeliä. Ei, sen tuli Wildi vielä. Hetkinen. Ei. No. Toi yksi jää ainakin. Eiku, vai ei, ja katsokaa. Sieltä vielä Mällykäinen. Ja bonus. Mitenkä minä nyt olen näiden pelien kanssa näin väärässä tänään? Tullut liian vähän kyllä tullut pelattua. Täytyy nyt pistää rullat pyörimään urakalla. Jumaleissa. Juu, ja sitten näistä, kun rupeaa valitsemaan, niin suosittelen aina, jos ja kun pelailette tämmöistä peliä, niin ottamaan tämän haadeksen. Siinä on suurin voittopotentiaali. Vaikka on niin kuin vähiten kierroksia, mutta voittopotentiaali on suurin. Mutta voihan se toki olla, että tämäkään ei maksa mitään. Mutta niin kuin se potentiaali on ainakin kaikista isoin. Sepä oli oikein mieltä lämmittävä ensimmäinen kierros. Ei kyllä toinenkaan vielä kovin riemun kiljahduksia aiheuta. Riitrikkereitä kiitos. Pukkoja. Ei. No täys rulla kun rivii tuosta. Se kun olisi ukois muuttanut, niin silloin olisi tullut riitrikkeri. No sieltä ja katso. No. Nyt. No niin. Nyt aletaan puhumaan samaa kieltä tämän pelin kanssa.
nyt alkaa ruveta olemaan niin kuin semmoinen juu, yhteinen näkemys meillä tämän pelin kanssa. Äläpä hyydy vielä. Viitrikkereitä lisää, kiitos. Toi ei vaan riitä. Ei. Älä nyt hyydy vielä. Nyt riitrikkeri sieltä. Pam. Kato. Hei. Riittä. Jes. Kyllä. Viimeinen spinni pelasti ja Galen maagiset pyynnöt. Tulee taas riitrikkeri. Mitäs tämä tämmönen nyt on? Rise of Olympus taitaa olla liekeissä. Et kai sinä ole niin kuin liekeissä kenties. Ai, siinä olisi ollut paikka, kun olisi noin yhdet, mitkä noin vaihtanut. Viimeinen, kun 12, minä aivan... En kettäkään sanonut. Olen ekstaasissa. No sieltä täysin rivi hyvää. No onhan tää nyt kovaa bonaari tästä pelistä. Todellakin. Tää on kova bonaari tästä. On. Kova on bonus. Teepä samat nytten. Riitrikkeri vikalla. Tulee. No ei tää nyt tule. Eihän minä valita. Tästä pelistä, tää on ihan oikeesti Rise of Olympus tästä pelistä, niin tää on kova bonaari. Harvoin saa tota sanotaan 300x yli. Mut tästä mulla taitaa enaari olla jotain, oisko 500x. Tää on hyvä bonus. Erittäin hyvä bonus tästä pelistä. Ja paljonko meillä on saldo? Hetkinen. 240, 592,95 € tuleeko? Tuli! Galen matikka vaan pelaa. Ei ole unohtunut. No niin. Näin ne on. Vieläkin tulee aika paljon sitä palautetta, että näinköhän se Galei siellä ihan oikealla rahalla pelailee vai onko se jotain leikkirahaa. Niin minäpä nyt tästä nostan vaikka tuon 500 poikkeen ja jätän vielä 92,95 € pelattamatani. Katsotaan nyt. No niin, siinäpä olisi 500 € nostossa. En vielä ole nostanut, mutta nostan NYT siitä, kun minä painan nosta rahaa, niin sitten lähtee 5 hunttia kotiutukseen. Kas noin. Ja kohta se on hyväksytty. Siinä ei montaa minuuttia mene. Ja täällä on sitten pelattavaksi jätettyä rahaa 92,95 €. Toivottavasti tämä taas kerran hieman selvensi ja valoi teihin uskoa epäilijät, että kyllä se Gale täällä ihan oikeilla euroilla pelailee.